Terve katsojat. Mä oon omistanut ton auton nyt about 3 kuukautta ja nyt mä ajattelin, että on tämmönen kvartaaliraportti aika ja mä kerron 5 asiaa, joista mä en tykkää tässä autossa. Mutta ekaksi mä haluaisin kiittää siitä, että mulla on nyt 1000 tilaajaa, yli 1000 tilaajaa. 5. elokuuta eli vähän reilu kuukausi sitten mä kiittelin 100 tilaajasta ja nyt mulla on melkein 1100 tilaajaa. Että kuukaudessa on tullut noin 1000 tilaajaa ja yli 200 000 katselukertaa, että aika huikea YouTube-kuukausi takana. Mutta jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin tilaa ihmeessä. Se ei maksa sulle mitään, se ei sido sua mihinkään eikä edellytä sulta mitään muuta kuin sitä tilan-napin painamista. Mutta mennään päivän aiheeseen, eli 5 juttua, joista mä en tykkää tässä Teslassa. Eli juttu numero 1, josta mä en tässä niin hirveästi tykkää, on se, että tässä ei ole matkustamon puolella kauheasti tavaratilaa. Eli näissä ovissa ei ole mitään kaukaloita, eikä sen lisäksi täällä muuallakaan ole hirveästi mitään. Tuossa on keskellä todella iso tila tässä, missä nyt olisi normaalisti vaihdelaatikko tuommoisessa polttomoottoriautossa, mutta muuta ei ole. Tässä on mukinpitimeet, mutta mä en tiedä mitä muuta tää tila sisältää, mutta se ei ole säilytystilaa. Myöskään takana ei ole kaukaloita ovissa, ei ole mitään näiden penkin selkänojissa, mihin voisi laittaa. Ja tästä autosta ei myös löydy mitään latausmahdollisuuksia täällä takapenkillä. Eli takapenkillä ei käytännössä oikeastaan mitään säilytystiloja, edessä tommonen yksi todella iso kaukalo, mutta ei muuta. Ja seuraava juttu, josta mä en niin hirveästi ole tykännyt. Joskus toi yhteyden saaminen kestää 2-3 minuuttia. No nyt on itse asiassa muutaman kerran käynyt myös sillä tavalla, että kesken ajon saattaa toi nettiyhteys katketa, joka johtaa siihen, että musiikki katkeaa. Mutta mä oon huomannut, että se navigointi ei itse asiassa vaadi nettiyhteyttä, eli navigointireitin voi laskea offlineina silloinkin, kun ei ole nettiyhteyttä, eli se oli mun väärin. Ehkä isompi ongelma siinä on se, että jos haluaa ottaa mobiiliäpillä yhteyttä autoon vaikka latausasioissa tai lämmitysasioissa, niin sitten joutuu ottamaan sen muutaman minuutin, mutta ei oikeastaan muuta ongelmaa sen suhteen, mutta ärsyttävä puoli. Ja sitten 3. asia, joka mua tässä autossa on vähän häirinnyt, on rengasmelu. Tää vaihdettiin nyt noin Hankookin renkaat ja ne on kyllä hiljaisemmat ehdottomasti kuin ne loppuetut Michelinin Pilot Sportit, mutta ei tää nyt edelleenkään ihan hiljainen oo. Mulla on tässä iPhoneilla tämmönen NIOS SLM desibelimittari ja kattelin noita vertailuita, niin tää oli ilmainen ja paras desibelimittarisovellus iPhoneille. Et katsotaan nyt mitä tää näyttää, niin ainakin tää nyt antaa paremman kuvan kuin pelkkä tää mikrofonista kuuluva suhina. 80 ajellaan ja tää on tämmöstä reilua 60 desibeliä tää rengasmelu tässä. Ei mikään huikea suoritus ja tietenkin se nousee sitten kun ajetaan, selvästi nousee kun ajetaan kovempaa, mutta onneksi nämä uudet renkaat sentään on vähän paremmat tämän suhteen. Sitten 4. erikoinen juttu Teslassa, ei nimenomaan tässä autossa, vaan Teslassa ihan kokonaan merkkinä on se, että Teslalla ei ole mitään huoltokirjaa eikä huoltohistoriaa. Niin, eli mä en tiedä siis tämän auton huoltohistoriasta juuri mitään. Mä en tiedä, onko tähän vaihdettu moottoreita, enkä tiedä, onko tähän vaihdettu akkua, enkä tiedä ylipäätään, onko tähän mitään vaihdettu ja minkälaisia huoltoja on tähän tehty. Mä oon nyt kuullut, että Teslalta voi saada näitä tietoja, jos saa edelliseltä omistajalta suostumuksen, edellisiltä omistajilta. No, tää auto on tuotu Ruotsista Suomeen, että ehkä mä pystyisin tuolta rekisterinumeron perusteella edellisen suomalaisen omistajan saamaan selville, mutta en kyllä sitten varmaankaan sitä, kuka tän on Ruotsissa omistanut. Akkutiedot kuulemma pystyy selvittämään tuolla oikeanpuolisen etupyörän takana olevasta tarrasta. Siitä tarrasta kuulemma pystyisi näkemään, että onko akku vaihdettu vai onko se alkuperäinen. No mun autossa ei valitettavasti tämmöistä akkutarraa ole, että joko se on tippunut tai sitten sitä ei ole ikinä siellä ollutkaan, mä en tiedä. Mutta mä en nyt sitten tiedä, onko tässä alkuperäinen akku vai onko sitä joskus vaihdettu. Mä oletan, että se on alkuperäinen, mutta kuka tietää. Ja sitten 5. ja ehkä kriittisin ongelma tällä hetkellä monille Teslassa on se, että huoltoon on pitkät jonot. Nyt mäkin kun viimeksi varasin huoltoon, niin se meni 1,5 kuukauden päähän. No mulle se ei ollut mikään iso ongelma, koska kyse oli anturiviasta, mutta jos auto ei liikkus ja mulla ei ole tässä edes taku voimassa, niin sitten se mun auto seisoisi siellä vetokujan pihalla sen 1,5 kuukautta ja mun pitäisi sitten liikkua vaikka polkupyörällä, mutta tällaisia keissejä on monilla, että siellä kuulemma, jos
auto ei liiku, niin ne seisoo siellä huoltamon pihalla 1,5–2 kuukautta. Yksi, mikä vähän jännittää tässä, on tuo 12 voltin akku. Eli tässähän on se ajoakku ja sitten 12 voltin akku, joka hallitsee akunhallintajärjestelmää. Nyt jos tämä akku kuolisi, niin mä oon tuolta foorumeilta ymmärtänyt, että Teslalla ei ole tällä hetkellä niitä akkuja, eli varausaa saattaisi joutua odottelemaan pitkänkin aikaa. Ja se meinaa sitä, että koska ilman sitä tämä auto ei liiku, niin sitten mä olisin ilman autoa. Onneksi ei mulla tämmöistä ongelmaa tässä ole, mutta kyllä se vähän huolettaa ja niin kuin Teslan omistajaa nämä huoltojonojen pituudet ja varaosien saatavuudet. Nämä oli siis mun top 5 asiat, joista mä en tässä autossa tykkää. Yksikään näistä ei ole mikään dealbreakeri. Tietysti noin 2 viimosta on lähempänä sellaista. Tuo huoltokirjan puute ei tietenkään uuden auton ostajaa häiritse, mutta jos ostat käytetyn Teslan, niin se on hyvä tietää, että huoltokirjaa ei ole olemassa. Et siellä voi olla nippukuitteja mukana, jos edellinen omistaja on niitä säilytellyt, mutta ei muuta. Mutta mikään näistä ei mulle ole semmoinen dealbreakeri. Mä tykkään tästä autosta edelleen, enkä vaihtaisi muun merkkiseen autoon, mutta jollekin toiselle tollaiset asiat saattaa olla enemmän merkityksellisiä, että joka vaihtoehdossa on jotain kompromisseja, että tuskin mikään auto tai mikään muukaan asia maailmassa on aivan täydellistä. Kiva kun katsoit videon, seuraavaan kertaan, moi!